Tervetuloa Göteborgin suomalaisen helluntaiseurakunnan TV-ohjelmaan. Nythän on kesä alkanut ja nythän on kesäkuu ja on ihan aurinkoistakin täällä Göteborgissa. Ja tänään täällä TV-studiossa minulla on mukana kaksi vierasta. Ensimmäinen on tässä Maila. Tervetuloa. Kiitos. Ja tässä vieressä on Risto. Tervetuloa. Kiitos. Ja minun nimi on Markus Saukkonen. Risto, nyt taas istutaan täällä näin. Mehän ollaan monta kertaa oltu tässä studiossa. Mm. Ja sullahan on tähän ensi alkuun jotain oikein tärkeää sanottavaa. Ja sitten myöhemmin saadaan kuulla sitten Mailaa. Ja sullakin on jotain tärkeää sanottavaa. Että tässä tulee oikein mielenkiintoinen TV-ohjelma. Että kato koko ohjelma ihan alusta loppuun saakka. Ja tietenkin saadaan kanssa kuulla musiikkia. Mutta Risto, kerro meille tässä näin. Mitä tärkeää asiaa sulla on meille kaikille? Joo. Se on näin, että kun tulee ihmisten eteen tällaisellakin asialla kuin me olemme, niin on aina tämä ajatus mielessä, että nyt pitäisi sanoa jotain tärkeää. Mm. Että pelkkä puhuminen ei tässä auta. Niin. Tänä aamuna heräsin uneen, joka minua jo hämmästytti, että mitä tämä uni oikein tarkoittaa. Se oli ehkä lyhyin uni, mitä olen koskaan nähnyt. Mutta sen sisältö oli vaikuttava. Näin, olikohan se etusormi vain? Ihmisen etusormi. Ja se oli ihan veressä. Oho. Ja aion heti kysyä, että herra, mitä sä haluat sanoa tällä? Ei siinä ollut haavaa, eikä se ollut ruhje, mutta se oli ihmisen sormi kastettuna vereen. Silloin minulle tuli kaikkein ehkä tärkein asia maailmassa mieleen, että on olemassa veri, joka merkitsee meille hyvin paljon. Kaikki eivät tiedä sen arvosta, ja meidän tehtävä nytkin on yrittää sen arvoa valaista. Niin. Eilen illalla nukkumaan käydessä vanhin tyttäreni soitti ja kertoi omia asioitansa ja lopulta sanoi, että minulla on oikeastaan hyvä uutinen teille. Kuunnelkaapas. Niin. Ja hän alkoi kertoa eräästä asukkaastaan, kun hän on vanhainkodissa töissä. Nyt me puhumme vanhuksista ja vanhainkodista ja ennen kaikkea vanhusten yksin jäämisestä ja sitä probleemasta, mikä heillä on, että kukaan ei käy katsomassa. Ja pelko siitä, että tämä koronatartunta menee sinne heikkojen ihmisten luokse ja vie mennessään pois. Mm-hmm. Yli 4000 on Ruotsistakin parin kolmen kuukauden siellä siirtynyt ikuisuuteen. Mm. No niin, hän sanoi tällä tavalla. Tapahtui jotain hänen mielestä hyvää ja mukavaa. Eräs mummo huoneessansa yhtäkkiä alkaa hänelle puhumaan, että kuulepas Rebekka, luuletko sä, että Jumala voi antaa kaikki minun syntini anteeksi? Vanha mummo. No, hän arveli, että Rebekka on uskovainen tyttö. Ehkä Rebekka voisi antaa tämän kysymyksen vastauksen. Niin. Ja Rebekka sanoi, että kyllä, minä tiedän, että Jumala rakastaa sinua. Ja kaikki sinun syntisi, mitä sinä olet tehnyt, hän voi antaa anteeksi. Mm. Kun ajattelin sitä eilistä soittoa ja tätä aamusta unta, niin yhdistin ne välittömästi. Ei. Että on jotain, jota Jumala on tehnyt meidän puolestamme, että minä syntinen ihminen, tullessani hänen luokse, voin koki, että minä saan kaikki minun syntini anteeksi. On olemassa sovintoveri. Veri, joka on ulkopuolta tämän ihmiskunnan, joka tuli Jeesuksen myötä maailmaan. Jumalan pojan Jeesuksen Kristuksen pyhä veri uhrattiin sinun ja minun syntien edestä. Tyttärin kertoi tämän mummolle ja mummo tuli iloiseksi. Niin. Voiko se olla mahdollista? Minun kaikki syntimät anteeksi. Jumala antaa ne anteeksi.
ilonsa hän puki siihen, että hän sanoi, että miten ihana ihminen Rebekka sinä olet. No olihan Rebekka tietenkin ihanen, kun tällaisen uutisen kertoi, mutta kuinka paljon ihanampi on hän, joka antoi oman poikansa, että hänen pyhä verensä olisi lunastusmaksu meidän kaikista rikoksistamme. Niin. Ja eikö nämä asiat pitäisi olla vielä tärkeämpiä näissä ajoissa? No niin, näin olettaisiin ja luulisi. Ja kyllä mulla semmoinen käsitys on, että jos ei tämä vaikuta, niin sitten ei vaikuta mikään. Tämähän on koko maailmaa kattava. Kaikkialle ei kukaan pääse pakoon tätä. Mm. Ei edes nämä Islannissa olevat saari-ihmiset, sinnekin se jostain syystä joutuu. Mm. Tämän ohjelman tarkoitus on tuoda sinua todellisuuteen. Mistä on kysymys, missä ajassa elämme, mihin olemme menossa ja mikä on tärkeätä. Tämä mummo sai kuulla tämän tärkeän uutisen. Tämä kuuleminen sai hänen sydämensä, joka siellä yksin vanhainkodin nurkassa on omassa huoneessansa, milloin kuka onkin käynyt, tietenkin nämä hoitajat, jotka päivittäin tapaavat. Mutta hän sai kuulla tämmöisen ilon uutisen yhtäkkiä, että Jumala on antanut kaikki minun syntini anteeksi. Mm. Ja on olemassa sellainen puhdistus aina, sellainen rokote, koronaan etsitään rokotetta, millä saadaan stopattua tämä homma. Mutta vieläkin suurempi tällainen virus on olemassa, se on tämä synnin virus. Koko maailma on synnin vallassa, sanoo Raamattu. Pahan vallassa. Ja meidän ihmisten pitää täällä yrittää olla. Ja kukaan harvat tietävät, että on olemassa Jeesuksen Kristuksen Jumalan pojan veri. Joo. Minäpä luen sen täältä. Joo. Johannes kirjoittaa täältä kirjassään. Jos me valkeudessa vaellamme, niin kuin hän on valkeudessa, niin meillä on yhteys keskenämme ja Jeesuksen Kristuksen, hänen poikansa veri, puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Jos me sanomme, ettei meillä ole syntiä, niin me eksytämme itsemme ja totuus ei ole meissä. Jos me tunnustamme syntimme, on hän uskollinen ja vanhurskas hän, Jeesus. Hän ei ole tehnyt syntiä. Hänessä ei ole mitään. Hän sanoi jossain vaiheessa itsekin, että paholainen on tulossa, mutta minussa hänellä ei ole mitään. Jos me tunnustamme syntimme, on hän uskollinen ja vanhurskas niin, että hän antaa meille meidän syntimme anteeksi. Ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Tämä mummo sai kuulla, että se on totta hänen kohdallaan. Hän on syntinen ja hän on tehnyt syntiä monenlaista. Mutta tämä hänen hoitajattarensa, Rebekka, minun tyttäreni tällä kertaa, kertoi hänen maailman suurimman uutisen. Hän voi saada kaikki synnit anteeksi. Tästä oikeastaan haluamme koko tämän ohjelman minusta periaatteessa juuria myöten puhua. Otan vähän tähän toisen vertauksen tai toisen kuvan, joka koskettaa meitä suomalaisia ennen kaikkea, koska siinä esiintyy meidän jo kauan edesmennyt presidenttimme Urho Kaleva Kekkonen. Mm-hmm. Oli jo vuosia sitten, kun eräs Helsingin helluntaseurakunnan, suomalaisen helluntaseurakunnan veli, vanhemmistoveli, kertoi tämän ja se jäi minun päähäni ikuisesti, en koskaan halunnut sitä. Oikeastaan hän oli erikoinen siitäkin, että hän sai käydä taivaassa. Yhtäkkiä vain illalla, kun hän nukkumaan menossa, vaimo oli nukahtanut, hänet vietiin taivaaseen. Se olisi reissu erikseen, mutta nyt kerron sen, että tuon samaan aikaan hän näki unen, joka merkitsi hänelle paljon, koska se koski hänen tytärtänsä myöskin. Hän näki, kuinka hänen tyttärensä tuli taivaan portille siinä unessa.
Ja taivaan portilla kysytte, että millä perusteella te tänne olette tulossa. Tyttö oli uskovainen ja sanoi, että minä luotan Jeesuksen vereen. Mm. Sillä perusteella, ei minulla muuta ole enää. Joo. Ja silloin taivaan ovi aukastiin ja hänen tyttärensä, tämä hänen isänsä nimi oli Kalevi Helimäki. Tytär päästettiin sisälle. Taivaan ovet aukesivat. Veren tähden. Jeesuksen veren tähden. Sitten hän sanoi tämä Helimäki, että ei ainoastaan hänen tyttärensä mennyt taivaan ovesta sisälle, vaan tulee vanha kumaraselkäinen pitkä mies. Ja hän tunnistaa hänet Urho Kaleva Kekkoseksi. Niin. Erikoista. Joo. Tulee taivaan portille. Siinä hänen unessansa. Niin. Unet ovat tietenkin unia, mutta erikoista, että se unessa oli jatko. Urholtakin kysytään, että millä periaatteella ja perusteella te aiotte päästä sisälle näistä ovista. Urho vastaa, että Jeesuksen veren turvin. Ja ovi aukaistaan. Niin. Hän pääsee sisälle. Mm. Urho Kaleva Kekkonen, Suomen silloinen tasavallan presidentti. No niin, aamu koittaa. Ensimmäinen tieto, minkä isä saa, Kalevi Helimäki. Tytär on yön aikana siirtynyt Herran luokse. Kyllä hän tiesi, että tyttö on uskossa, mutta kuolema tuli yllättäen. Ne. Kukaan ei tiennyt siitä. Se oli yllätys isälle. Ja kun hänelle näytettiin tämä uni, hän tiesi, että vaikka se lohdutti häntä. Se antoi hänelle voimaa hyväksyä tämä totuus. Eikä vain näin, vaan lehdet ilmoittivat aamulehdessä aikaisin, että Urho Kaleva Kekkonen on yöllä siirtynyt ajan rajan toiselle puolelle. Ja Kalevi Helimäki oli nähnyt tyttärensä siirtyvän ja myöskin Urho Kaleva Kekkosen. Niin. Ja molemmat olivat päässeet taivaan ovesta sisälle. Joo. Jeesuksen veren tähden. No, se kyllä on mahtavaa. Ja näinhän se on. Sä eikä kans katso tätä TV-ohjelmaa, niin Jeesus on sunkin puolesta tehnyt jotain. Hän on kuollut sun puolesta ja ylösnoussut sinunkin puolesta, että sinäkin pääsisit taivaan ovista sisälle uskomalla Herran Jeesukseen. Nyt kohta saadaan kuulla meidän seuraavaa henkilöä, joka on täällä studiossa mukana tänään, Maila Siljämaa. Mutta ennen kuin me kuullaan häntä, niin kuunnellaan tässä yksi laulu, minkä nimi on Katso lapseni, Petri Ritari. Pääni painuu joskus myrskyn alla, epätoivo täyttää sydämeen. Kuulla silloin saa äänen mestarin, joka mulle lausuu ellesti. Katso lapseni, luota sanani, luota voimaani, kaiken teen puolestasi. Katso lapseni, olen kanssasi, turvaan minuun tuskissasi. Päivä päivän jälkeen etsin tietä, joka luokse Herrani veis muun. Pilvet mustat taivaan peittää kuitenkin, epäusko täyttää sydämeen. Virheet eilisen, puolet huomisen, kaikki turhaa on, ne vain valtas ihmisen. Oi auta Herra mua, anna anteeksi tänään sinulle tuon itseni. Kukat kauniit erämaassa kasvoi, kyynelilläin niitä kastelin. Tahdossa mun Herran aina pysyn vaan, ilon teitä kulkeamme saan. Virheet eiliseen, huolet huomiseen, kaikki turhaa on, ne vain valtas ihmisen. Oi auta Herra mua, anna anteeksi tänään sinulle tuon itseni. Katso lapseni,
Luota sanani, luota voimaani. Kaiken tein puolestasi, katso lapseni. Olen kanssasi, turvaa minuun tuskissasi. Katso lapseni, luota sanani, luota voimaani. Kaiken tein puolestasi, katso lapseni. Olen kanssasi, turvaa minuun tuskissasi. Tervetuloa takaisin tänne meidän TV-ohjelmaan Göteborgin suomalainen helluntaiseurakunta. Täällä studiossa mukana Maila, Risto ja minä Markus. Maila, tervetuloa tänne studioon. Kiitos. Sähän oot uskovainen ihminen, joka uskot Jeesukseen. Ja haluaisin kysyä sinulta tämmöisen kysymyksen. Kerropa, kuinka sinä löysit Jeesuksen? Joo, ehkä se on ollut elämänpituinen prosessi kumminkin. Mutta ne hetket silloin, kun minä tulin uskoon, minulla oli muutamia tuttavia, jotka suomalaisia, karskia miehiä, jotka olivat olleet Volvolla töissä. Ja he olivat tulleet uskoon ja he kertovat minulle Jeesuksesta ja todistivat, että he on tulleet uskoon. Ja erikoisesti tämän Bergmanin Kyösti, joka asui samassa pihassa meidän naapurissa, tuli samana iltana, kun hän oli jättänyt elämänsä Herralle, meille ensimmäisenä todistamaan illalla jo 9:30 aikaan, kun minä olin jo nukkumassa tai petissä. Ja kertomaan ja sanoi, että Maila, keitäpä kahvit. No minä keitin kahvit ja siinä kahvia juodessa hän sanoi, että nyt se on tehty. Mm-hmm. Että hän on tullut uskoon. Ja silloin minä tunsin, että nyt minä olin jostakin kyydistä jäänyt pois. No siitä meni noin 2 viikkoa, kun minä en edes tiennyt, että täällä on suomalaista helluntaiseurakuntaa Göteborgissa. Mutta pojathan minulle mainosti ja innosti sinne lähtemään. No siitä meni 2 viikkoa, kun eräs sunnuntai-aamu minä heräsin ja Jumalan pyhä henki veti minua aivan valtavasti. Minä tunsin, että jotakin on nyt menossa. Ja sinä päivänä pojat tuli kirkosta suoraan meille. He on olleet siellä. Illalla on toinen herätyskokous. No minä lähden sinne mukaan. Ja missä tämä herätyskokous oli? Tämä oli siellä suomalaisessa, Göteborgin suomalaisessa helluntaiseurakunnassa. Redesplatsenilla, niin. Ja minähän lähdin sinne mukaan ja ensimmäisen kerran elämässä minä kävin hengellisessä kokouksessa, mutta Jumala oli jo valmistanut minut niin valmiiksi, että niin kuin minä sanoinkin kerran, että mä olin kuin myöhäissyksyn semmoinen hedelmä, joka putosi niin kuin omena, myöhäissyksyn omenat puusta. Niin. Ja samana iltana aiheena oli hyvä paimen. Mm-hmm. Niin minä sain jättää siellä elämäni Herralle. Ja se kuinka Jumala oli minua vetänyt. Minä olin äitiyslomalla, kun minä tulin uskoon. Ja mun poika Toni oli jo täyttänyt vuoden ja se oli joulukuun 12. päivä. Minä sain sen pelastuksen niin kuin joululahjaksi tavallaan. Niin. Jumalahan veti minua silloin äitiysloman aikana ja erikoisesti tämän pienen poikavauvan poikavauvan kautta. Kun minä katsoin hänen silmiinsä. Sieltä näytettiin taivas. Oho. Niin silloin minä ajattelin, täytyy olla jotakin muuta kuin tämä, mitä me täällä omin silmin näemme ja kuulemme. Että tämä oli se ponnistus siinä siihen, että minä halusin jättää elämäni Herralle,
Mä halusin olla parempi äiti, parempi ihminen, kasvattaa tätä lasta, kuin se, että mitä minä olin omassa kodissa ja muualla nähnyt näitä asioita ja elämän menoa. Just. Niin, että tätä kautta Jumala minut lopullisesti veti puoleensa ja mä sain antaa elämäni Herralle. Ja Maila, minkäs ikäinen sä olit, kun sä tulit uskoon? Joo, mä olin 31, kun minä sain mun pojan. Ja Toni oli vuoden täyttänyt, minä olin 32. Okei. 32-vuotias, kun minä jätin elämäni Herralle. Niin, niin. Ja mutta tämä oli elämäni viisain ja parhain teko ja hetki. Tänä päivänäkin minä vielä ylistän ja kiitän Herraa, että Jumala on uskollinen. Mm. Kyllä hän kuljettaa, kyllä hän antaa meitä vaivojen ja vaivain kautta käydä. Niin kuin mä monta kertaa kyselin, miksi minun elämäni on ollut vauvasta lähtien tällä lailla näin. Niin Jumalan henki mulle puhui. Sinä et olisi muuten ollut niin nöyrä, että olisit ottanut minut pelastajana vastaan. Ja sulla ei ollut mitään niin kuin uskovaista taustaa, kun sä pieni olit? No ei, siellä maalla asuttiin ja olihan siellä nämä lestadiolaiset ja näin, mutta ei meidän kotona oltu ehkä sillä tavalla niin uskovaisia, että voi sanoa, että siinä mielessä, että koulussa, sen voin sanoa, että tänä päivänä kouluaika oli hyvä ja mä voin sanoa, että siellä oli turvallista olla, kun joka aamu oli tämä aamuhartaus ja rukous. Okay. Niin, että nämä rukoukset on kannattanut ja kun olin kolmannella luokalla koulussa, niin meillä oli Etelä-Suomesta semmoinen kuin Virpi Pöyhönen, uskovainen opettaja, yksinäinen nainen meille opettajana siellä. Ja hän antoi joka kotiin joululahjaksi meille Raamatut. Joho. Ja tällä tavalla jo silloin Jumala ohjasi meitä kaikkia näin. Ja muistan kerran, kun meillähän ennen vanhaahan oli uskontotunnit. Ja meillä piti osata uskontoluvut, nuo läksyt niin ulkoa. Mm. Joo. Ja sitten kerran se yksi opettaja kysyi, kun siinä oli kuvat siinä uskontokirjassa. Oli toinen kuva, mihin tie meni, jossa oli kauheat mustat pilvet. Ja toisella sivulla oli kuva, jossa oli tie, missä oli valtava auringonpaiste. Hei. Ja silloin opettaja kysyi meiltä, minkä tien te valitsisitte? Nyt totta kai lapsi, kun se on aito, niin kaikkihan sanotta tuo tie, mikä vie valoon. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Että tämmöisiä kyllä täällä on merkkiviittoja tien sivussa ollut ja tällä tavalla näin, että kyllä Jumala on johdattanut ja varmasti johdattaa kaikkia ihmisiä, jotka haluavat vain elää totuudessa ja etsiä totuutta. Mutta kun sä sait tämän kutsun tulla mukaan tuohon hengelliseen tilaisuuteen ja sä et ole niin kuin ennen oikein ollut missään uskovaisien pareissa, jos näin sanoo, niin miltä se tuntuu, vaan lähtee. Sä lähdet ihan jostain toisesta maailmasta ihan toiseen maailmaan, voiko näin sanoa? Niin miltä se tuntuu? Kuinka se oli mennä vaan ovessa sisälle ja mitä sä ajattelit ja mitä kävi päässä, jos niin sanoo? Joo, ei oikeastaan mulla päässä käynyt yhtään mitään, niin. Mutta sydämessä. Niin. Kun Jumalan pyhä henki koko ajan veti valtavalla voimalla ja mä tiesin, että minun on tehtävä jotakin. Ja kun oltiin siellä kokouksessa, niin siinä lopussa, ja kun me mentiin kokoukseen, kuoro harjoitteli siellä, ja mä oon ollut aina hengelliselle musiikille valtavan herkkä. Mm-hmm. Mm. Niin minähän istuin siellä, kuunneltiin, ja istuin siellä penkissä, ja kyynelet valu silmistä. Ja sitten kun se kokous oli ollut, Hakkaraisen Timo oli pitänyt kokouksen, ja kyselivät sitten, kuka haluaa jättää elämänsä Jeesukselle. Niin minä vaan sitten pojilta kyselin, kun oli motittanut minut siihen väliin, että minä mukaan niin karkaa sieltä. Niin pojat vaan sanoivat, että mene tuonne Timo rukoiltavaksi. Siis mä en tiennyt ollenkaan, miten siellä käyttäydytään, mitä siellä tehdään tai tällä lailla näin. Mutta Jumalan pyhä henki vaan veti niin voimakkaasti ja konkreettisesti sinne.
Ja minä menin ja jätin elämäni Herralle. Ja siitä päivästä lähtien minä olen ollut elävässä uskossa. Jeesuksen verellä pestynä. Mä kuinka tämä on nyt niinku konkreettisesti muuttanut sun elämän? Jos ajatellaan ennen kuin sä tulit uskoon ja nyt kun sä oot uskossa, niin mikä, onko siinä ero? Voiko konkreettista eroa, voiko semmoista löytyä? Siinä on konkreettinen ero. Siinä on niin valtava konkreettinen ero, että sitä ei oikeastaan voi niin täysin sanoinkaan selvittää. Se vaan täytyy niin kuin itse kokea. Täytyy uskaltaa jättää elämä Herran käsiin, kun kuullaan. Kun Raamattu sanoo, kun te tänä päivänä kuulette minun ääneni, niin älkää paaduttako sydäntänne. Eli siinä on tämä mahdollisuus, että livahtaa vielä kirkon ovesta uloskin. Joo. Kun sanoit näistä pojista, että ne omasta kokemuksestaan tiesivät, että sä saat livahtaa niin kuin heillekin oli tarve aikanaan. Joo, mutta ei sitä, se on niin valtava Jumalan rakkauden veto, että et sinä halua siitä livahtaa. Ei. Vaan sinä haluat mennä siihen, mihin Jumalan henki sinua nyt pyrkii, siihen päämäärään. Niin. Ja tällään näin, että... Niin. Kerrot siitä Kyösti Bergmanista, jonka minäkin hyvin tunnen. Ja muistan hyvin, hän oli kerran meillä televisiossa muistaakseni kanssa, ja hän kertoi hänen oman tarinansa. Ja mä pikkusen menen nopeasti siihen, kun on kysymys tästä elämänsä Jumalalle jättämisestä. Niin. Hän oli työkaveriltaan kuullut myöskin, että tervetuloa sinne kirkkoon, että siellä voi tapahtua tämmöinen ihme. No hän sanoi, että kyllähän sinne sitten tulee, kun häntä alkaa vetämään. Hän tuntee, että nyt, niin kuin sinä tässä veto. Hyvä on, että Jumala vetää eikä luovuta. Me livahtaisimme herkästi. No niin. Hän tuli sinne kirkkoon sitten lopulta, niin tuli se aika, että Jumala alkoi vetämään. Joo. Ja hän koki, että nyt hänen täytyy lähteä. Ja hän sanoi työkaverille, että nyt hän tulee. Ja hän tuli. Ja koko kirkonmenon ajan hän odottaa, että koska tulee se hetki, että saa antaa elämänsä Jumalalle. Mm. Ja lopulta hän sitten tuli, niin kuin silloin sinun kanssakin. Mm. Ja hän odottaa, että nyt tapahtuu jotain järisyttävää, niin kuin Maila on kertonut. Niin Maila tuli jälkeenpäin, se on mistä kertoo. No niin. Hän odottaa, että siinä tapahtuu sitten jotakin järisyttävää, kun tullaan Jumalan luokse ja annetaan elämä hänelle. Mutta hämmästykseksi ei mitään tapahtunut. Niin. Ja hän ajattelee, että hyvänen aika. Niin. Mikäs tässä nyt oli vikana? Hän tuli niin kuin pyydettiin ja niin kuin sanottiin, että elämä Jumalalle ja sitten on valmis juttu. Ei mitään tapahdu. Ja hän muistelaa sitten, kun hän menee aamulla töihin, niin hän ajattelee, että enkö minä kelvannutkaan Jumalalle. Niin. Hirveä tuska ja hätä tulee tänne sydämeen, että minä en kelvannut Jumalalle. Ja hän alkaa huutamaan siinä. Hän oli tämmöisellä ruostesuojausosastolla Volvolla. Ja hän siinä käytävää kulkiessaan huutaa sydämensä hädän Jumalalle. Jumala, älä hylkää, minä en tahdo joutua helvettiin. Minä tahdon pelastua. Ja hän sanoi, että siinä hetkessä hän kaatuu lattialla Jumalan voimasta. Ja se on siellä lattialla Volvon ruostesuojausosastolla. Hän syntyy uudesti ja koki, että hän kelpasikin. Mutta Jumala halusi hänen näyttää, että ei tänne ihan nyt sillä tavalla tulla, että niin kuin minä haluan. Että kyllä se asia lähtee täältä käsiin. Ja hän löysi niin kuin oikean oven ja tason. Ja sen jälkeen tuli minulle tämä Bergmanin Kyösti tutuksi. On se kyllä erikoista. Ihania tämmöisiä, mitä Herra on tehnyt. Niin, sitä varten minä poimin näitä, koska mä tiedän, että kaikille ihmisille tämä on samalla tavalla. Me herkästi livahdamme. Minä tiedän toisen miehen, joka on jo Herran luona, mutta hän tuli useamman kerran kirkon ovelle. Aina livahti takaisin. Niin. Tuli uudelleen ja uudelleen, kunnes lopulta uskalsi mennä kirkosta sisälle. Niin. Ja pelastui niin konkreettisesti, että muistan, että hän oli
vahvasti tupakassa kiinni ja kun Pyhä Henki täytti hänet siellä meidän teetuvassa, niin hän kaikki tupakan himot lähtivät ja hänestä tuli yhdessä ainoassa hetkessä Jumalan ihminen voimakuotoiset. Mm. Että ei se tietenkään ole ihme, että meitä pelottaa, kun tämmöinen Jumalan voima mitä kohtaa, mutta siinä ei tapahdu mitään pahaa, vaan siinä tapahtuu hyvää. Niin. Että se mitä ihmiselle tapahtuu, kun hän tulee uskoon, niin se on se, että hän saa kaikki synnit anteeksi tämän Jeesuksen ihmeellisen Jumalan pojan veren tähden. Se on niin kuin vanhassa testamentissa tämmöisiä eläinuhria kannettiin ja Jumalan palvelija Mooses määräsi sen, että uhrata niin ja niin monta eläintä, kun on kysymyksessä syntivelan maksaminen. Niin, niin, niin. Ja hebrealaiskirja kirjoittaa, että nämä eläinten uhrit, se sana, mitä käytetään siinä, tarkoittaa, että siinä peitettiin ihmisen synnit. Mm-hmm. Mutta tämä minkä luin täältä, kun ihminen saa synnit anteeksi Uuden testamentin puolella, niin siinä on toinen sana, se tarkoittaa poistamista. Justiinsa, niin. Sitä syntiä ei pistäkään tuonne maton alle, niin. Peittoon, ja jonakin päivänä sitten se yhtäkkiä putkahtaakin esille. Mm. Ja minä onneton tietenkin koko ajan ajattelen, että niin kuin tämä mummokin siellä, että ei kai minun syntiäni Jumala kaikkia voi anteeksi antaa. Mm. Jonain päivänä maton alta tuleekin ne mun synnit esille. Mikä häpeä. Mm. Mutta Jeesuksen veri ei peitä meidän syntiämme. Se on parempi veri kuin vanha testamentin eläinten uhri. Jeesuksen veri poistaa. Se poistaa. Kun sinun syntisi, että on pois, sä tunnetko tämä mummo, että olipas ihmeinen hoitaja tämä Pekka. Tämmöisen asian kertoo. Että se, mikä meitä estää kirkosta sisälle menemistä ja siellä olemista, niin se on paholainen itse. Ne. Meidän on tärkein tiedettävä, että se on valehtelija. Ja sen tarkoitus on, että saada meitä pois kirkosta. Me yritämme saada sinua kirkkoon sen tähden, että me tiedämme, että siellä tapahtuu jotain sellaista, mitä sinäkin tarvitset, niin mä kaikki tarvitsen. Niin. Maila, jos nyt joku katsoo tässä näin ja tulee ajatuksia ja herättää kysymyksiä ja ajattelee, että kyllä munkin pitäisi vaan mennä tuonne suomalaisen helluntaiseurakunnan kokoukseen, mutta kun en tiedä, mitä ne tulee ajattelemaan ja kuinka ne katsoo mua ja kuinka käyttäytyy, niin mitä sä haluaisit sanoa niille? Ne haluaisi tulla kokoukseen, mutta ne on vaikka pitkään aikaan ollut ja kenties ei koskaan ole ollut ja haluaisi tulla nyt kokouksiin sitten, kun taas startataan. Niin mitäs haluat niille sanoa? Voi, että mä haluaisin sanoa niin paljon. Niin. Mutta se, että meillä täytyy ymmärtää, että me kaikki olemme Jumalan luotuja, me olemme Jumalan tekoa, hänen kuvaksi ja kaltaisekseen luotu. Mutta syntiä, silloin kun syntiä saatana astui maailmaan ja petti ihmiskunnan, niin silloin meistä kaikista ihmisistä tuli syntisiä. Mutta kiitos Jumalalle, hän lähetti oman ainoan poikansa. Jeesus sanoi, että en minä tullut maailmaa tuomitsemaan, vaan minä tulin pelastamaan sen. Justiinsa. Ja meillä täytyy olla nämä Jumalan sanan totuudet. Ja ne me saadaan Raamatusta lukemalla. Jumalan sanasta ne kaikki löytyy. Vaikka me etsitään monta muuta tietä. Ja kierrellä ja kaarella mennään Jumalaa pakoon, niin kuin Aatam ja Eevakin meni. Mutta Jumala kutsuu, Jumala huutaa meitä nimeltänsä. Hän varmasti kutsuu kaikkia, joiden nimet on elämän kirjassa. Ja tätä kutsua minä kehotan teitä ihmiset kuuntelemaan. Tämä aika, missä me eletään, tämä on annettu globaalisti koko maailmaan. Siinä ei ole jaoteltu uskomattomia ja uskovaisia, vaan tämä koettelemus koettelee meitä kaikkia. Ja Jumala tahtoo tällä asialla nyt meille ilmoittaa ja sanoa, että hänellä on jotakin hyvin erikoista. Niin, että meillä täytyy kuunnella Jumalan pyhää henkeä, joka on täällä ajassa meitä ohjaamassa ja opastamassa. Meillä täytyy kuunnella Jumalan henkeä ja olla nöyriä ja ottaa sitä hengestä vaari, mitä hän meille itse kullekin puhuu ja ohjaa ja opastaa.
sillä hän ei ohjaa meitä helvettiin, vaan hän ohjaa meitä taivaaseen, iankaikkiseen elämään, isän tykö. Jeesus sanoi itse, että minun isäni kodissa on monta asuinsijaa, ja minä menen valmistamaan teille sijaa ja tulen noutamaan teidät luokseni. Ja kaikki, joiden nimet ovat elämän kirjassa, ne ovat siellä kerran. Tutki omaa sydäntäsi. Elämäsi sinä tiedät, mutta tutki omaa sydäntäsi ja Jumalan sanaa. Sieltä sinä saat vastauksen. Ja hän antaa, siellä sanotaan myös sanassa, että jokaiselle, joka otti hänet vastaan, hän antoi voiman tulla Jumalan lapseksi. Ja tämä on totta niin minun elämässä kuin niin monen muunkin. Kiitos Maila. Tämä oli kyllä oikein hyvä herätys, saarna. Kohta me kuunnellaan tässä yksi laulu, mutta ennen sitä niin mä haluaisin Herran sanasta lukea yhden raamattupaikan, ja se löytyy täältä Paavalin toinen kirje korintolaisille 1:3. Sehän on nyt näin, että me elämme aika erikoisessa maailman tilassa. Aika paljon on suljettu, ei pääse Lisseberiin, elokuviin ei pääse, tansseihin ei pääse. Jalkapalloon ei pääse, ei oikeastaan mihinkään pääse. Ruokakauppaan pääsee ja näin poispäin. Apteekinkin pääsee ja näin. Mutta aika paljon on suljettu. Ja monet, jotka on yli 70-vuotiaat, istuu yksin kotona ja ne on eristetty aika paljon, kun ne kuuluu näihin riskiryhmiin. Mutta mulla on yksi raamatupaikka sinulle. Olit sitten riskiryhmässä tai et, olit sitten vanha tai nuori, niin mulla on yksi raamatupaikka sinulle. Se löytyy täältä Paavalin toinen kirje korintolaisille 1:3. Kiitetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä, laupeiden Isä ja kaiken lohdutuksen Jumala. Tiedä se, että oli mikä asia sun elämässä tässä hetkessä, niin löytyy toivoa, löytyy valoa, löytyy rakkautta ja löytyy tämmöistä lohdutusta. Ja kaikki se löytyy Jeesuksessa. Jeesuksessa tämä kaikki löytyy. Ja senkin voit tässä hetkessä oikein saada kokea, kuinka Jumala on sinun lohdutuksen Jumala. Niin kuin tässä luin äsken, että Isä ja kaiken lohdutuksen Jumala, kuinka hän haluaa lohduttaa sinua, kuinka hän tahtoo auttaa sinua. Jos sä koet, että sä oot yksinäinen tässä hetkessä, niin sinun enempää ei tarvitse kokea, että sä oot yksinäinen. Sitä varten, kun sinä voit ottaa Jeesuksen vastaan tässä hetkessä ja saada yhteyden tämän kaiken lohdutuksen Jumalan kanssa, saada pitää hänen kanssa oikein tämmöinen rakkaussuhde. Hän rakastaa sinua ja sä rakastat häntä ja voit siinä, missä sinä olet, aloittaa ihanan suhteen Jumalan kanssa ja sinun sä et enempää ole yksin. Vaikka sä et enempää pääse ovesta edes ulos, vaikka olisi minkälainen sairaus, niin tiedä se, sä et ole koskaan yksin, kun otat vastaan Jeesuksen. Silloin sinä saat olla tämän kaiken lohdutuksen Jumalan kanssa ja hän kuuluu sinulle ja hän kuuluu meille kaikille. Me kohta menemme rukoukseen tästä näin. Mutta ennen kuin mennään tässä rukoukseen, niin kuullaan tästä tämmöinen laulu kuin Niin yksin moni kulkee, Alida Freeman.
miksi tämä ajan henki tuhoaa ihmisyyden täysin kokonaan? Miksi emme näe ihmisarvoa? Aarrettamin Herra meille antoi. Niin monet kulkevat yksin ilman aikaa edes hymyn herkempään. Mikset olis ystävänsä ihmiselle, joka sua tarvitsee? Niin monet kulkevat yksin ilman ystävää. Ei ole heillä aikaa edes hymyn herkempään. Mikset olis ystävänsä ihmiselle, joka sua tarvitsee? Tervetuloa takaisin meidän TV-ohjelmaan Göteborgin suomalainen helluntaiseurakunnan ohjelma. Me ollaan nyt tässä ihan kohta loppuun menossa ja haluamme tietenkin myös vähän rukoilla sinun puolesta. Ja kaikki tämä, mistä me ollaan tänään juteltu, ajattelepa näitä näin. Ja jos sulla on Raamattu kotona, niin katoppa Raamattua. Esimerkiksi voisit aukaista Johanneksen evankeliumin, joka löytyy Uudessa testamentissa, ja rupeaa vähän lukemaan sieltä ja näkemään, kuka Jeesus on. Risto, sähän oot näitä rukousmiehiä. Sä oot aina tykännyt rukoilla, ainakin siitä saakka, kun sä täytyit pyhällä hengellä ja tulella. Mm. Mä haluaisin kanssa vähän, ennen kuin mennään rukoukseen, meillähän on tässä ainakin joku semmoinen joitakin minuuttia, niin haluaisin kysyä sulta, Risto, että nyt kun me eletään tämmöisessä maailman ajassa, niin mitä ajatuksia sulla on tästä maailman ajasta, kun niin paljon on suljettu? Mm. Paitsi taivas ei ole kyllä suljettu, mutta niin paljon muuta, niin mitä sä ajattelet? Missä mennään? No mä ajattelen kyllä, niin kuin tässä on oikeastaan käynyt ilmikin, että me elämme vakavassa ajassa. Emme voi sivuttaa tätä aikaa ja ajatella näin, että no se menee tästä taas ja sitten palautuvat normaalit niin ajat ja kaikki tasoittuu. Minusta tämä on vakava. Joo. Ja jos me emme sitä ota vakavasti ja ota sitä Jumalalta, niin me nyt vaan kuulemme nämä, jotka tietävät asiasta ja lääkärit ja professorit kertovat tämän viruksen olemuksesta ja mahdollisesta torjunnasta, kaikki mitä he tietävät. Mutta missään ohjelmassa ei juurikaan kukaan puhu mitään Jeesuksesta, ei hänen pyhästä verestänsä, ei Jumalasta. Se, mikä tämä opettaja teille jo opetti sieltä, että se toinen tie on se tärkeä tie. Näistä ei paljon puhuta. Sitä varten mä nyt haluan tässä lopuksi pysäyttää meidät, että ei ole kysymys sadusta, eikä ole kysymys tarusta, eikä omituisista asioista. On kysymys todeksi tunnetuksi, historiallisestikin todeksi. Jeesus on ollut täällä. Hän on ilmestynyt meille. Hän on tehnyt jotain niin ihmeellistä, että me emme kykene kunnolla edes selvittämään sitä. Mutta niin todellisia asioita, että nyt kun on tämä vakava aika, niin käännetään sydän siihen asentoon, että Jumala, jos sinä olet, minä haluan kuulla, mitä sinä tahdot minun tekemään. Ei se ole väärin, että pysähtyä, lukea Jumalan sanaa, niin kuin Markus on täällä monen kertaan on sanonut. Ja aion tässä lukea tähän loppuun vielä, ennen kuin me rukoilemaan, niin jotain lisääkin. Vakavat ajat ovat edessä. Jos meillä ei ole mitään muuta kuin se, mitä nämä tietävät ihmiset, tavalliset ihmiset kertovat. Tiede sanoo huomenna tätä, tänään tätä, huomenna sitä. Parhaimmatkin tiedemiehet eivät tiedä kaikkia. Mutta on joku, joka tietää kaiken. Se on kaikkivaltias Jumala ja hänen sanansa hän on sen kirjoittanut. On hyvä kuulla häntä. Kuulkaapas esimerkiksi tällainen, mitä Jeesus sanoi. Vielä minä sanon teille, jos kaksi teistä maan päällä keskenään sopii, mistä asiasta taas,
Meitä on tässä nyt kolme. Mutta kun lasken kaikki tervetuloa siellä kuuntelemassa ja katselemassa, niin meitä on enempi. Tämä yhteisö on niin sanottu pyhien yhteys, Jumalan seurakuntayhteys. Ei ole kysymys, että tulet helluntaikirkkoon tai tulet luterilaisen kirkkoon tai katolilaisen kirkkoon löytääksesi Jumalan. Se on täysin mahdollista, mutta ei se ole kysymys kirkosta. On kysymys siitä yhteisössä, missä Jeesus sanoi tässä heti kohta, kun luen. Jos he anovat mitä tahansa, niin he saavat sen minun isältäni, joka on taivaassa. Taivaassa on isä sinulla ja minulla. Meillä kaikilla, suomalaisilla ja ruotsalaisilla, luterilaisilla ja pingstvennereillä. Isä taivaassa. Ne. Ja 2-3 henkilöä on, missä on koolla Jeesuksen nimessä. Niin he voivat anoa mitä vain ja he saavat sen isältä, joka on taivaassa. Sillä missä 2 tai 3 on kokoontunut minun nimeeni, siellä minä olen keskellänsä. Niin. Jeesus on tässä yhteydessä. Niin. Tämä yhteys on jotain, mitä hän on rakentanut. Mikä on justaan tämä, ne jotka ovat saaneet syntinsä anteeksi hänen veressänsä, niin. Kokevat me olemme samaa. Yhtä ruumista. Kuulumme yhtä. Veljiä ja siskoja. Familia, sama perhe. Niin, näin se on kyllä. Amen. Mutta niin ihmiset kun eivät tunne niin. Tätä, eivät tiedä tätä. Se on se surullinen puoli. Ja laskevat, että se on höpötystä. Ja niin. Naisten ja pappoja hommaa, kun ne tulee haudan partaalle johonkin tarttua. Mutta tämä on tosi asia enempi kuin mikään. Just ja tätä. Sinä tarvitset. Sitä varten me olemme täällä. Pyydämme, että tule avaa sydämesi tälle pyhien yhteydelle. Kerro tuonne ylöspäin, että tässä minä olen kaikkivaltias, syntinen ihminen. Armahda minua, anna minun syntini anteeksi. Paranna minut. Jumala koskettaa sinua ja pyhä henki tulee sinun yllesi, niin kuin tässä kohta koemme, kun käymme rukoilemaan. Niin. Että pyhä henki on se, mikä tekee eläväksi nämä asiat. Maille, joka ei ennen asioista tiennyt, taikka Markus, taikka minä, pyhän hengen yhtäkkiä antaessa valon meidän sydämemme, tajusimme, että hyvänen aika. Se on juuri sitä, mitä minä tarvitsin. Ja mä olisin kanssa sanoa sinulle, joka katsoi tätä ohjelmaa, että vaikka nyt paljon on suljettu, mutta taivas ei ole suljettu. Sä aika katsoi tätä ohjelma, niin muistaa se tästä ohjelmasta, että taivas ei ole suljettu ja sitä ei voi sulkea millään tavalla, siksi kun Jeesus on aukassut sen. Hän sanoi, että minä olen tie. Hän on ainoa tie taivaaseen. Uskomalla häneen, niin sinäkin saat päästä taivaaseen sinä päivänä, kun sä siirryt tästä maailmasta. Mutta nyt Risto ja Maila, mehän tykätään rukoilla. Ja nyt me halutaan rukoilla. Ja nyt mä tykkään, että me rukoillaan näiden puolesta, kun on katsonut tätä ohjelmaa. Ja ne, jotka on vähän nyt ruvennut ajattelemaan, että olisiko kuitenkin Mailalla oikein? Olisiko kuitenkin Ristolla oikein? Olisiko kuitenkin Markuksella oikein? Olisikohan tässä jotain totta? Rukoillaan nyt niiden puolesta, Maila. Sä aloitat rukoilemaan. Ja sanoisiko vielä näin, että niin. Emme vain täällä rukoile, vaan me pyydämme, että tulee tähän meidän yhteyteemme. Jossa Jeesus on, että siinä minä olen hänen keskellänsä. Niin. Tule ja sulje vaikka silmäsi ja ota tämmöinen hiljainen hetki ja mene itseesi ja ajattele itseäsi Jumalan edessä. Ja tässä tapahtuu nyt jotain niin suurta, että sinä et varmasti tiedäkään, jos sinä vain avaat sydämesi. Kuvittele, että Urho Kaleva Kekkonen, ei hän koskaan pingstyrkässä varmaan käynyt. Mutta nyt kun hän on menossa taivaan portista sisälle, niin hänellähän oli uskovainen vaimo ja uskovaisia hoitajia, kun häntä hoidettiin viimeiset ajat, niin hän pääsi sisälle tähän yhteyteen. Jeesuksen Kristuksen pyhän veren kautta hän pääsi siitä ovesta, mistä kaikki pääsivät tällä samalla hinnalla ja lipulla. Amen. Tule tähän nyt mukaan ja avaa sydämesi. Joo, Maila, rukoillaan. Rukoile sä. Alkuun tässä. Jo rakas taivaallinen Isä, kiitos Jeesus, että me saamme Jeesuksen kautta tulla sinun eteesi.
pyytää sinulta apua ja armoa. Ja Jeesus, erikoisesti tänä hetkenä, kun on tämä koronaviruksen aika. Herra Jeesus, sinä näet vanhat ihmiset, jotka kauan ovat jo joutuneet pysymään omissa kodeissaan, kotien ovien sisäpuolella. Kiitos suuri Jumala, että sinä erikoisesti katsot heidän puoleensa. Kiitos, että sinä olet heidän kanssaan. Jeesus, sinä tulit opetuslasten tykö myös. Opetuslapset olivat lukittujen ovien takana, juutalaisten pelossa. Mutta 1-2 sinä olit heidän keskellään ja sanoit, rauha teille. Ja Isä, me pyydämme Jeesuksen nimessä, että sinä oikein yllätät nämä vanhat, sairaat ihmiset ja pelkäävät ihmiset, Jeesus rakas, että sinä ilmestyt niin kuin sinä vedit minuakin väkevän pyhän henkesi kautta puoleesi, niin kiitos, että sinä vedät heitäkin ja sinä ilmestyt ja sanot heillekin rauha teille, että he saavat oikein sydämessään hengen, sielun ja ruumiin osalta kokea, että Jeesus, sinä olet elävä Jumala. Sinä olet elävä Jumala, joka ilmestyt ja haluat auttaa ihmistä. Et sinä halua, että kukaan joutuisi helvettiin ja kadotukseen, vaan sinulla on hyvä meitä ihmisiä kohtaan. Sinulla on hyvä tahto ja sinä haluat kaikki pelastaa. Herra Jeesus, anna näille ihmisille, anna katsojille, kuulijoille ja kaikille maailman ihmisille se ymmärrys, että me voimme kääntyä sinun puoleen. Me emme saa olla niin ylpeitä, että me joskus jäisi oven taakse ja sanoisi koputtasi, mekin olimme siellä, mutta ovi ei vain avaudu. Kiitos suuri Jumala, että sinulla on kaikki valta ja voima. Sinulla on kaikki valta ja voima ja sinä tahdot ilmestyä ihmisille, erikoisesti vanhoille ja sairaille ihmisille. Jeesus rakas, kiitos suuri Jumala, että sinä olet meidän kanssamme. Herra, kiitos, että annat kaikille näille todistuksille, sanoille, sen valtavan voiman, niin kuin sinäkin olit, kun sinä puhuit kansalle. Sinä paransit kaikki sairaat ja riivatut ihmiset, kun sinä kuljit täällä maan päällä. Sinulla on sama voima, sinulla on sama tahto tänä päivänäkin vielä kohdata ihmistä. Ja kiitos Jeesus, että me nämä ihmiset saamme jättää Jeesus sinun ihmeellisiin käsiisi, siunaaviin ja parantaviin käsiin Jeesuksen nimessä. Amen. Risto, otakko vielä? Kuningas Daavidin sanoilla, kiitä Herraa minun sieluni, äläkä unohda mitä hyvää hän on sinulle tehnyt. Hän, joka antaa anteeksi kaikki minun syntini ja parantaa kaikki minun sairauteni. Sinä koet itsesi syntiseksi tai sairaaksi myöskin. Tämä Jumalan sanan lupaus tulee sinulle sinne kotiin Jeesukselta itseltänsä. Hän antaa anteeksi kaikki meidän syntimme, kuningas Daavid sanoi, ja parantaa kaikki meidän sairauteni. Hän on paras lääkäri. Hän on paras lääke. Tämä mummo yhdessä hetkessä piristyy ja koki, että voi miten ihmeen asia. Ota tämä lääke vastaan, sydämeesi. Jeesuksen, Kristuksen pyhä veri puhdistaa sinun syntisi. Ja parantuminen, pyhä henki tulee sinun yllesi. Minä koet, että jotain tapahtuu minun kehossani, vaikka minä olen vanha ja raihnainen. Hän paransi kaikki näistä raihnautta. Kaikkia sairautta hän parantaa. Rukoilemme sairaiden puolesta. Sinä koet yksin, et ole yksin, sinulla on Jeesus. Hän tuli sinua varten. Hän on tänään sinua varten. Parantuminen, pelastus on häneltä sinulle. Ota vastaan ja tee niin kuin Daavidkin, että sano omalle sydämesi, että älä unohda sydämeni. Mitä hyvää Jumala on meille tehnyt. Amen. Amen. Joo, kiitoksia Risto. Ja nyt mä olisin sanoa sinulle, joka katsot tätä TV-ohjelmaa, katsot sitten Öppnä-kanaalilla tai YouTubella, niin mulla on semmoinen ihana uutinen sulle kans, että me ollaan suunniteltu aukasta kirkon ovet toinen päivä elokuuta kello 11. Jos ei tule mitään muuta muutoksia, niin me ollaan näin suunniteltu. Ja tervetuloa nyt mukaan meidän kokouksiin.
Redbergsplatsen, Ulskroken, Redbergsvägen, siellä te löydätte siinä vanhassa elokuvassa talossa meidän kokoukset, ja siellä minä, Markus Saukkonen, olen kans pastorina, että oikein sydämellisesti tervetuloa. Ja nyt ihan tähän loppuun, niin me tulemme kohta kuuntelemaan tämmöisen laulun, minkä nimi on Oi kosketa. Ja siellä, missä sinä olet, oot sitten tietokoneen edessä tai TV:n edessä, niin vaan vaikka silmät kiinni ja kuuntele tätä laulua ja yhdy tähän lauluun ja pyydä Herraa koskettamaan sinua, niin hän varmasti tahtoo koskettaa sinua. Kiitos siitä, että oot tullut mukana kuuntelemassa ja katselemassa meitä. Ja nytten päätämme tämän ohjelman kuuntelemalla Eija Merilän laulua Oi kosketa. Oi kosketa, oi kosketa. Voimas kaipaan, oi Jumala. Oi kosketa, oi kosketa. Sun voimas kaipaan, oi Jumala. En yksin jaksa, voimat ehtyy. Oi kosketa, oi kosketa.